Hei ja tervetuloa mun toisen kunnostuskepparivideon pariin. Tässä videossa taas tehdään näitä kunnostusprojekteja. Eli nämä on siis keppareita, joita mä olen joko saanut tai ostanut toisilta harrastajilta, tekijöiltä ja jotka vaatii vähän korjailua ja kunnostamista. No tällä kertaa mulla nyt ei ihan hirveästi enää ole vaihtoehtoja. Mulla on yhteensä tällä hetkellä enää 4 kunnostuskepparia. Mä en nyt oo hankkinut tässä niitä lisää, kun on pitänyt säästää rahaa ja kukaan ei ole tällä hetkellä niin kuin tarjonnut sellaisia sopivia. Mulla on tosiaan 4 kappaletta varastossa tällä hetkellä ja mä nyt valitsin niistä sitten 2, jotka tällä videolla kunnostettaisiin. Kunnostuskepparit on aika usein suht kauan mulla niin kuin varastossa, koska nämä on sellaisia nämä kunnostusprojektit, että mä teen niitä niin kuin silloin kun mulla ei ole tavallaan muuta tekemistä. Tällä hetkellä mulla on 1 tilari ja 1 myytävä työn alla. Niillä ei ole mikään kiire ja varustetilauksia ei tule hirveän paljon tällä hetkellä. Niin nyt on oikein sopiva aika sitten ottaa parit kunnostusprojektit tästä. Ja nämä tosiaan tulee myyntiin sitten halvemmilla hinnoilla, koska nämä ei tosiaan ole mun alusta asti itse tekemiä ja ei ole niin uuden veroisia välttämättä. Nämä on itse asiassa molemmat Bonitali Bamsen tekemiä. Täällä on tällainen isompi, heppakokoinen. Nämä on velvoasta molemmat. Tämä on niin kuin valmis keppari. Ja sitten meillä on ihan tällainen keskeneräinen. Tämä on noin ponikokoinen. Sen mukana tuli myös kankaat, josta saa sitten tehtyä kurvat. Ja ensimmäinen asia, mitä mä tässä nyt lähtisin tekemään, no ensin katsotaan tietysti, että nämä on niin kuin puhtaat, mitä uskon, että kyllä ne on puhtaat, eli ei tarvi mitään pestä. Mä en nyt ihan varmaa, mutta käsittääkseni nämä ei ole niin kuin ollut käytössä, että nämä on käsittääkseni siis jäänyt niin kuin myymättä, että hän ei ole saanut myytyä näitä, ja nämä oli siis lähdössä kierrätykseen, niin ostin silloin isomman erän. Ja tässä on nyt tosiaan viimeiset niistä, jotka kunnosteltaisiin. Sitten kun ollaan todettu, että ne on puhtaita, niissä ei ole mitään likaa, eli ei tarvitse pestä tai puhdistaa sen enempää, niin normaalisti mä lähtisin täyttämään. Ja sitten katsottaisiin vähän paremmin sitä hevosen muotoa. Mutta koska nämä on Bonitali Bamselta, samalta ajalta kuin ne muutkin, mitä hänen keppojaan on korjannut ja kunnostanut, niin mä jo valmiiksi tiedän, että hänellä on ollut vähän huono kaava käytössä. Eli näissä järjestään on se ongelma, että siis tämä niskan korkein kohta täältä on ihan tosi tällainen tötterö ja kolmiomallinen. Ja se on täällä ihan tosi takana. Eli se pitäisi olla lähes samassa linjassa tämän leuan kanssa tässä kohtaa. Mutta se on täällä tosi takana. Mä nyt voin, jos mä löydän jotain kuvia, mitä mä oon niinku edellisistä kunnostuksista ottanut, niin voin tähän laittaa. Ja täälläkin on sama. Tätä nyt ei varmaan hirveän hyvin ainakaan vielä videota huomaa, koska tosiaan täällä on korvat päässä. Voin ehkä sitten, jos muistan otettuani korvat pois, niin näyttää paremmin. Se on musta, niin sitä ei hirveän helposti sieltä havaitse. Joten ensimmäinen tehtävä olisi nyt, että mä korjaan, muokkaan tämän kaulan muodon. Katsotaan nyt tästä valkoisesta, kun sen näkee helpommin. Mä pyöristän tästä ja niin, että tämä korkein kohta tulisi tänne niin kuin eteenpäin. Eli suunnilleen ton verran otetaan molemmista sivupaloista. Ja toinen asia näissä on yleensä ollut tämä alaleuka. Eli nämä on tosi tasapaksut, että toi alaleuka on niin kuin yhtä paksu, mitä tää yläleuka. Niin mä leikkaan tästäkin vähän pois, että saadaan siitä realistisempi. Ehkä huomaatte niin. Tämä alaleuka tässä on ihan tosi paksu. Tai tämä niin kuin alahuuli täältä. Niin siitä pitää vähän kanssa ottaa pois. Muuten muoto on ihan ok molemmissa. Ei tarvitse sen enempää sitten muokata. Katsotaan nyt näistäkin, että saumat ommel. Joo, tää on ihan hyvää ommelta. Ja voi peräti olla, että olisikohan tää ompelukoneella ommeltu. Saattaapi olla. Joo. Tässä kohtaa katsoisin, että onko saumat hyvät, onko ommel löystynyt. Jos on tosi löysää, niin sit mä ompelen ihan koko hevosen uudestaan. Jos siellä on reikiä, tällaista, mutta näissä nyt ei ole. Ja ennen kuin mä pystyn lähteä niin kun leikkaamaan ja ompelemaan enemmän, niin mun pitää purkaa nämä hepat. Ja purkamisella tarkoitan sitä, että otetaan tässä tapauksessa nyt korvat pois, koska ne on tossa justiin, mistä mun pitää niin kun leikata ja muokata. Ja sitten täältä otan nämä silmät pois, koska sitten kun otsa tulee oikeaan kohtaan, eli tähän edemmäs, niin korvat tulisi tähän lähestulkoon silmän päälle. Silmä on tosiaan liian takana. Sitä pitäisi siirtää eteenpäin. Ja se, että tämä silmä on taas tosi tällainen, siis salmiakin mallinen, niin mun pitää muotoilla tämä silmä uudelleen. Eli ne otetaan pois. Ja sitten nämä sieraimet. Toinen on ehkä pikkusen taaempana.
tehnyt pahasti. Ne on ihan ok muotoista, niitä pitää vaan kiinnittää vähän paremmin. Mä nyt toistaiseksi jätän vielä noi sieraimet ja sitten täytettyä katsotaan, että pitääkö niitä poistaa. Harjankin mä nyt vielä jätän ja katsotaan sitten täytön jälkeen, jos sitä pitää siirtää johonkin suuntaan. Mutta otetaanpas tästä mustalta nyt korvat ja silmät irti ja sitten muokataan tota kaulan muotoa ja tosiaan ompelen sen kohdasta ihan ompelukoneella. Eli aloitetaan sillä. Nämä tulee todennäköisesti olemaan suht simppelit ja nopeat kunnostusprojektit nyt tällä kertaa, koska näissä ei nyt sen enempää niin kuin ole mitään korjailtavaa, jotta vähän parannuksia oikeastaan ja tietysti tehdä toinen heppa loppuun. Ja siis kunnostusprojektilla mä tarkoitan sitä, että nämä on justiin kuten mä sanoin, niin mä olen joko saanut suurimman osan tai sitten ostanut muilta tekijöiltä tällaisia pääasiassa vanhoja keppareita tai sitten vaikka rikkinäisiä tai muuten vaan sellaisia ei-haluttuja keppareita, jotka on vaikka kierrätykseen lähdössä. Niin nämä tosiaan on siis mun omia keppihevosia tällä hetkellä. Minä omistan nämä. Ja sitten mä kunnostan nämä ja laitan ne myyntiin, myyn eteenpäin. Ei pidä sekoittaa siis keppihevoseen, joka tulee kunnostukseen. Eli se on toisen omistama keppihevonen, joka tulee mulle ja mä kunnostan sitä. Kuten mulla tässä nyt vaikka on ollut, että mä oon uusinut värityksen yhdelle hepalle. Sitten toinen heppa oli, jota mä parantelin siltä harjaa, korjailin reikiä ja muutenkin niin kun täytin ja kepitin sen sitten omistajalle uudelleen. Mutta tosiaan nämä siis ei ole muiden omistamia kunnostettavia hevosia, vaan kunnostusprojekteja, jotka on siis minun omia tällä hetkellä. Kunhan saan valmiiksi, niin myyn sitten eteenpäin uuteen kotiin. Mä oon aikaisemmin sen yhden kunnostushevosvideon tehnyt, jossa mä kunnostin kans 2 hevosta, sellaisen kirjavan ja sitten ton harmaanruskean ponin, joka itse asiassa on edelleen myynnissä. En tiedä miksi sitä ei ole myyty, kiinnostuneita on ollut tosi paljon, mutta sitten aina on tullut joku este tai on muutettu mieltä siinä lopussa, kun on niin kuin melkein suoritettu jo se osto. Niin sen hinta on tosi alhainen tällä hetkellä. Ja muitakin noita vanhempia kunnostusheppoja, mitä mulla tossa on, niin saa tällä hetkellä hyvinkin edullisesti. Verkkokaupassa, tietysti näille keppareille ja muillekin verkkokauppatuotteille, on ilmainen toimitus, ollut koko marraskuun ja päättyy 14. päivä joulukuuta, joka on niin kuin joululahjojen viimeinen osto- ja maksupäivämäärä. Ja sitten joulukuussa, varmaan ihan kuukauden alussa, tulee myös alennus myyntiverkkokauppaan, joka koskee niin kuin kaikkia tuotteita. Voi olla, että se sitten jatkuu koko loppuvuoden, eli ihan joulukuun loppuun asti. Joten nyt on todella hyvä aika saada hyvinkin halvalla edullisesti keppihevosia, joten käykääpäs tsekkaamassa sierohobbyhorses.com. Linkkaan tähän videon yläkulmaan ja myös videon kuvaukseen. Ja muutamat on kysynyt, että nyt kun mulla on verkkokauppa, niin pystyykö ostamaan enää niin kuin Instagramin kautta tai sähköpostin kautta, niin ilman muuta pystyy. Jos jostain syystä ette halua suoraan verkkokaupasta ostaa, niin edelleen multa voi ostaa laittamalla sähköpostia tai Instagramissa viestiä. Olenkin muutamia tuotteita tässä nyt myynyt sillä tavalla, mutta suurin osa menee tällä hetkellä verkkokaupan kautta. Totta kai mulla on myös Etsy. Sinnekin tulee alennus joulukuussa varmaankin, mutta huomaat tähän, että Etsyssä on kalliimmat hinnat kuin mun omassa verkkokaupassa. Ja se on ihan sen takia, että Etsy ottaa itselleen aika ison siivun siitä rahasta, mitä se ostaja maksaa. Jotta suosittelen ehdottomasti ostamaan suoraan verkkokaupasta sierohobbyhorses.com. Purin myös noin saumat tuota kohtaa, mistä tosiaan pitää tuota kaulan muotoa muokata. Ja tässä nyt näette, että miten tosi kolmiomainen toi niskan korkein kohta on. Sen pitäisi olla paljon pyöristetympi. Ja ton korkeamman kohdan tosiaan paljon edempänä. Purkaminen tehty. Nyt mä muotoilen noi niskat tuolta uudestaan ja sitten ommellaan ne tietysti ne uudet kohdat. Ja mä nyt koitan, että jos mä jättäisin tuolta mustalta ton alahuulen muotoilun tai pienentämisen tekemättä, koska mä tajusin, että siinä on tosiaan noin maalatut tummennukset useammalla värillä, niin ne ei sitten niin kuin olisi enää kohdikkain, jos mä pienennän sitä. Kokeillaan. Ja sitten kun mä täytän nää, niin jos ne on aivan liian valtavat, niin sitten mun pitää keksiä siihen jotain, mutta nyt en ainakaan lähde sitä muokkaamaan. Vähän ompelua tässä hankaloittaa, kun tosiaan tällä hevosella on harja päässä, niin pitää nyt mennä vähän rauhallisempaan tahtiin.
Ja huomasin, että näistä hevoista suurin osa on ommeltu ompelukoneella, mutta sitten päämuodot ja suu on ommeltu käsin aika tällaisella löysällä ompeleella. Mutta se nyt näytti olevan ihan kestävä ja hyvä ommel, niin mä nyt en ommellut sitten sieltä. Se oli aika hyvin suoraan ja tasaisesti tehty, niin päätin, että en nyt sitten ompele siitä uudestaan. Käännetäänpä sitten hepat oikeinpäin ja laitetaan suut nuppineuloilla kiinni, jotta ne on sitten valmiina täyttämiseen. Ja sitten lähdetään täyttämään jossain kohtaa. Tässä nyt näette tätä hepan muotoa, eli heti on paremman näköinen. Tässä muuten yksi syy, miksi mä en käytä maaleja. Siis tää on ihan kova koppura tää maalattu kohta. Ja mä en meinannut saada siis siitä nuppineuloa läpi ollenkaan. Enkä mun mielestä maalatut kohdat ei näytä hyvältä. Airbrush on vähän eri asia, sillä sä saat paljon paremmin tehtyä ne maalaukset verrattuna johonkin pensselillä tai millä ikinä nyt teekään. Sitten käännetään myös tämä valkoinen heppa oikeinpäin. Tai poni siis. No tällä valkoisella nyt onkin toi suu muutamalla umpeleella kiinni, niin sinne ei tarvi nuppineuloja laittaa. Mutta tässä nyt näette jo tämän kaulan muodon, eli paljon parempi. Ja toi pään korkein kohta on tossa suunnilleen samassa linjassa, mitä toi leukakuoppa tuolla. Eli näin. Nyt ei ole mitään teräviä kolmiommallisia kohtia tossa pään ylimmässä kohdassa. Seuraava vaihe oli lähteä täyttämään näitä. Ja täytössä tuli esiin pari kohtaa molemmista hepoista, jotka ei ollutkaan ihan suoraan ommeltu. Eli toisella oli tuolla etukaulassa ja toisella sitten takakaulassa tollanen pieni, jopa ihan ryppyyn ommeltu kohta, jossa siis sivupalat ei ole täysin vastakkain. Niin se olisi vaatinut, että mä olisin purkanut tosiaan ton koko yläkaulan tuolta ja ommellut kokonaan uudestaan molemmat palat. Ja mä en halunnut siihen lähteä. Mä nyt sain sen tuossa täyttäessä ihan hyvin, yllättävänkin hyvin ja hevosen suoruuteen ei tosiaan vaikuttanut, kun oli ihan tollanen pieni paikka. Mutta valkoisella sinne jäi ihan pieni tollanen ryppy. Mä yritän sitten käsin vielä ommella sen jotenkin vähän paremmin, jotta se ei sieltä sitten niin näkyisi. Mustalla hevosella sain ihan kokonaan piilotettua täytöllä sen pikkusen vinon ommellun kohdan. Olkaahan ihan tosi tarkkoja, kun ompelette hevosen sivupaloja yhteen, että ne tulee tosiaan ihan tismalleen vastakkain. Täytön jälkeen pitäisi nyt lähteä kiinnittämään noita korvia paikoilleen tälle mustalle hepalle ja sitten tehdä tuolle valkoiselle korvat. Mutta kuten näette, niin tällä mustalla hepalla on tää vanha silmänkohta tossa, mihinkä toi korva tulisi. Ja tässä on siis ihan pienesti ilmeisesti maalia, tavallaan tummennoksena silmän ympärillä, ihan tosi vähän. Niin mä rapsuttelen sen tosta saksen kärjillä pois. Ja jos siellä on sellaisia kohtia, että on pakko vähän liikata sitä karvaa, niin sitten pitää, mutta ensisijassa pyritin justiin rapsuttelemaan sen pois tosta. Ja itse asiassa lähtee aika hyvin, jotta en ihan hirveästi joutunut nukkapintaa edes leikkaamaan. Ja mustalla tosiaan on noi vanhat korvat ihan sopivat, mutta sitten tällä valkoiselle pitää leikata noi korvat. Eli tehdäänpä se. Koska tällä valkoisella hevosella on käytetty siis tällaista tummanharmaata tukikangasta, tai oikeastaan liimakangasta, niin tämä korvien kangas, joka siis on samaa kangasta kuin tämä itse hevonen, niin se ei mätsää. Koska tästä itse hevosesta näkyy läpitse toi tumma tukikangas. Kuten tästä näette, niin tämä korva, missä ei nyt ole mitään koviketta sisällä, niin on ihan tällainen kirkkaan puhtaan valkoinen verrattuna tähän hevoseen, mutta sitten kun mä laitoin mustasta softiksesta nyt askartelin kovikkeen tämän toisen korvan sisälle, niin se musta tavallaan kuultaa vähän tämän kankaan läpi. Niin nyt näette, että se mätsää paremmin tähän itse hevoseen, joten mä joudun tekemään nyt tosiaan mustasta softiksesta kovikkeet näihin korviin, että saadaan väriltään ne mätsäämään. Jotta vinkkinä, että älkää käyttäkö tummaa tukikangasta vaaleisiin hevosiin,
koska se tulee tosiaan näkymään tuolta läpi. Se kuultaa tästä läpi. Tämän hevosen pitäisi olla tavallaan ihan kirkkaan valkoinen kuin toi korva, jossa ilman koviketta oli. Niin tosiaan, jos ja kun käytätte tukikangasta, varsinkin ohuelle kankaalla velpoa hevoseen, niin käyttäkää please vaaleaa tukikangasta. Se käy ihan kaikkiin. Et se ei niin kuin, vaikka jos käytätte mustaan hevoseen valkoista tukikangasta, niin sehän ei tule sieltä mitenkään näkyviin. Mutta sitten toisinpäin, jos te käytätte valkoiseen kankaaseen mustaa tai jotain tummaa tukikangasta, niin se tulee näkyviin sieltä valkoisen tai vaalean kankaan läpi. Mä itse käytän kaikissa hevosissa valkoista tukikangasta, koska se ei näy minkään kankaan läpi, eikä niin kuin vääristä sitä väriä. Mutta joo, se siitä. Tehdään nyt tälle valkoisellekin korvat. Ja seuraavaksi sitten tietysti ommellaan korvat kiinni ja teen tolle mustalle hepalle jonkun pienen merkin, mutta mä kuvaan sen kohdan ja varmaan niin kuin harjojen siistimisen ja tekemisen yhdelle toiselle videolle. Koitan siitä tähän silti jotain laittaa. Nyt niin kuin tavallaan voidaan vähän skipata yhden kohdan yli tälle videolle, etten näytä niin tarkasti. Tarvin yhdelle toiselle storytime-videolle taustalle vähän heppojen tekemistä. No niin, sain sen storytimen kuvattua ja edistettiin siinä näitä kunnostuskeppareita. Eli molemmat sai korvat päähänsä. Mustalle hepalle ompelin tällaisen merkin, tollainen niin kuin pyrstötähti. Mustalle myös tein otsaharjan uusiksi. Ja sitten jonkun verran tästä niskasta, eli suunnilleen tämän verran uusin, koska siis toi niskan loppuosa oli jostain syystä tehty puuvillalangalla. Ja tää muu harja on siis villasekoitelankaa. Ne on kaksi täysin erilaista lankaa, tuntuu erilaiselta, näyttää erilaiselta ja niiden sävy oli täysin eri. Niin otin tosiaan ne puuvillalangat sieltä pois ja tein ton kaulan yläosan ja otsaharjan sitten ihan tosta samasta villasekoitteesta, mitä mulla oli. Ja sitten myös täytön jälkeen mä huomasin, että tuossa mustassa oli ihan niin kuin pienet reijät tuolla päässä, joita mä en ollut nurjalta puolelta nähnyt. Ja ne oli siis niin pienet, että mä sain ne tuosta päältä ommeltua. Ja sitten lähdettiin myös tekemään tälle valkoiselle harjaa. Sille tulee tästä valkoisesta muhairista vähän paksumpi harja. Sitä on nyt tuossa aloitettu, niin siitä jatkuu. Ja Nyytti oli täällä nukkumassa ompelukoneen takana koko storytimen kuvaamisen ajan. Ja mä ajattelin, jos mä tällä kertaa jättäisin tämän valkoisen ponin ihan tällaiseksi niin kuin pelkistetyksi, eli täysin valkoiseksi. Viimeisimmät valkoiset hepat, mitä mulla on ollut, niin mä oon tehnyt niille joko jotain väritystä tai tummennoksia. Ja kuitenkin nämä on aika suosittuja niin kuin ihan tällaiset simppelit yksinkertaiset hevoset. Niin jätetään se ihan ilman mitään värityksiä. Ja tietenkin, jos ostaja sitten haluaa lisätä tummennoksia, värityksiä, ylipäätään vaikka merkin keppihevoseen, niin tietenkin onnistuu. Ponin harja tehty. Seuraavana ommellaan silmät näille. Tietysti tällä valkoisella mun piti tehdä silmät ja sieraimet, kun sillä ei alun perinkään niitä ollut. Mutta tälle mustalle hepalle mä nyt jätin sille noi alkuperäiset sieraimet ja kiinnitän niitä sitten vaan paremmin kiinni. Mutta sitten ne silmät, niin tuun niihin käyttämään ne vanhat silmät, mutta vaan muotoilen ne paremman muotoiseksi. Ja sitten tietysti ommellaan uudelleen paremmille kohdille. Nyt on kunnostukset valmiit, eli tein niille silmät ja sieraimet. Tälle käytin hyödyksi noin vanhat silmät, mitkä silloin oli, muotoilin vaan ne paremmin ja kiinnitin uudestaan oikeille kohdille. Ja silloin vanhat sieraimet edelleen. Tosiaan molemmilta näiltä muotoiltiin niskan muotoa. Tietysti täytettiin, tälle kiinnitettiin korvat uudelleen. Sitten tein tällaisen merkin. Korjasin harjaa, eli poistin sieltä sen täysin erilaisen puuvillalangan. Ja tein villalangalla loppuun asti ja tein sitten uuden otsaharjan. Ja pienet reijät sieltä myös paikkailin. Valkoinen on tällainen ponikokoinen. Tää on ihan tosiaan valkoinen, kuten nyt varmaan näette. Ja tein sille tällaisen melko paksun valkoisen mohairharjan. No ja siinähän se valkoinen poni oikeastaan oli. Se oli tosiaan keskeneräinen, niin tein vaan harjan, silmät ja sieraimet. Ja kuten mä sanoin, niin jätin sen tällaiseksi hyvin pelkistetyksi. Eli en tehnyt mitään yksityiskohtia. Siinäpä nyt tämä toinen kunnostuskepparivideo. Viimeksi ainakin se ensimmäinen osa oli tosi pidetty. Toki siinä oli ehkä vähän enemmän kunnostamista niissä kahdessa kepparissa ja enemmän korjailuja. Ja nämä nyt oli tällaiset paljon suoraviivaisemmat, helpommat kunnostukset. Niin oliko tämä teidän mielestä silti kiinnostavaa? Vai haluatteko justiin nähdä ennemminkin sellaisia isoja kunnostusprojekteja, joissa on paljon korjattavaa? Jokainen kunnostus on tosiaan vähän erilainen. Toisissa on ihan super paljon työtä ja osa on sitten lähinnä, että vähän vaan siistitään.
Mutta sen pidemmittä puheitta, muistakaa jättää kommentti, tykätä videosta ja tilata mun kanava sekä menkäähän katsomaan muita mun videoita. Tällä hetkellä se todellakin auttaisi mua tosi paljon. Ei muuta kuin ensi videoon ensi viikolle. Siihen asti. Moi moi!